Moikka kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Videossa me pelataan tallilaisten kanssa täällä Kanervan tallilla piilosta. Pidemmittä puheitta voidaan aloittaa vaikka kilpailijoiden esittely. Täällä on Ellen, Peppi, Kiira, Taimi, Isla, minä eli Linnea, Jenni, Eino ja Sami. Siis Ellen laskee, niin nyt me... Siis monessa lasketko? Niin Ellen laskee joku 5 minsaa jossain metsässä, niin sit tulee tänne tallialueelle etsimään meitä ja tallialueelta ei saa poistua, mutta autetaan. Niin, mun tulee parasta Plani on siis se, että mä heitän tuolta pupu tuolta korista, niinku tosta, niin tuolta heitän noin pikkupuput pois ja menen tonne hienon pilkkuhuovan alle. Pippapupet! Näettekö te mut? Noitte tietenkään. Siis mun plääni on se, että mä menen ratsastaa Karalla. Kara on siis ihan uusi heppa. Ja siis, että niinku Miljoona pitäisi meillä niinku tuntia. Niin ei kukaan, ei Ellen siinä vaiheessa tajua, että mä olinkin tässä mukana. Ei jumala fiksu. No niin, mennään sitten. Ja ihan hyvä, että Karakin pääsee tämmöiselle ratsutukselle täällä meidän uudessa ratsastuskoulussa. Mutta täällä ratsastuskoulussa pääsee. Meitä on siis vielä tullut uusi kenttäkin tässä. Kara pääsee senkin testaamaan tässä nyt. Mä aion siis kivetä tonne isojen ponien pihaton katolle ja katsotaan, että mitä tästä tulee. Tuo nyt pitää tästä näin. Ja sitten tässä kivetä tästä jotenkin. Jes, mä pääsin tänne. Älkää pelätkö ponit. Täällä voi ottaa vähän aurinko. Mä menen siis tonne niinku pihaton tonne tänne taakse. Ehkä se ei siitä huomaa, jos se vaan kattoo sen nopeasti. Mä nyt kiipeen tästä, koska mä en halua, että Nelli karkaa täältä. Niin kuin yleensä. Ei mitään joukkuu. Joo, no niin nyt mä oon täällä, niin toivottavasti ne ei löydy mun. Eli siis mä menen tonne heinäkasaan. Tonne niinku heinäpurkkiukskaan. Mä jotenkin siis survoutunut tonne, tuolta näkyy mun kypärä. Ja tästä ei kyllä mitenkään huomaa, että mä oon täällä. Eli mä oon nyt täällä päätallissa. Ja nyt kun tässä on toi ikkuna auki, niin aina kun se Ellen tulee etsiä täältä, niin mä hyppään tonne ulos. Ja aina kun Ellen sitten menee tonne ulos, niin mä oon täällä sisällä. Me ollaan kuitenkin täällä sisällä. Noin, eli siis mä menen tonne koiran koppiin ja joo. Rafael, Sipsi, tulkaa. Mä oon siis nyt täällä ja mä häädin noi koirat pois, niin toivottavasti ne ei tuu tänne, koska muuten mä alan nauramaan. Ja siis mä menen vaan tänne pesupaikan taakse. Tälleen piiloon. Mä vielä menen niinku tänne tälleen makaamaan. Moi Kiira, sä meet täällä ihanalla Karalla. Ui, te menette niin hyvin ja pääspä itekin ratsastaa. Ja onks tää kentän pohja hyvä? Joo, on tosi kiva ja joo, tää on tosi ihana heppa. Mun pitää nyt lähteä etsiä noita tyyppejä, jotka on tässä piilosessa. Se oli lähellä. No niin oli. Ei oo pupulassa ketään. Minä katsoin pihotta. Pitsin tarkistus nyt. Ei näy täälläkään ketään, mutta mä voisin kyllä näyttää vielä ton potoksen. Varkaispanskit. Ja vaan tästä välistä. Sä olit eka, joten sä voit mennä vaikka siihen ponitalliin eteen. Ei siis pittoon. Ei vitsin nakit ja perunat.
Sitten mennään katsomaan pikkutalli. Ei ketään. Joo, ei ketään. Ei. Mikä toi nauru on? Älä nuole. Katso. Raffel ja Eino. Sut ei töyrättiin tonne. Raffel ei ole tossa pelissä mukana, mutta Eino sut töyrättiin. Ihan voittaa. Minä ei voi voittaa, olisit keksinyt paremman piilon. Mitä? Vitsiä. Joo, mä taisin löytää Samin. Sami, mä löysin sut. Koko? Mitä tapahtuu? Miksi mä oon täällä? Tais nukahtaa tonne ponipihaton katolle, et niinku tuukko pois. Mä löysin sut. Please älä löydä mua. Please älä löydä mua. Hyvä nabra. Mennään sit kattoo varustehuoneen, täällä on vieläkin joulukoristeita. Täällä on vieläkin joulukoristeita. Onko täällä sekasordossa ei kyllä yhtään ketään. Täällä pitäisi kyllä oikeesti siivota, tää on ihan järkyttävässä kunnossa, mutta ei täällä kyllä oikeesti ketään ole. Paitsi, että täällä on kyllä tosi kiva hengaa. Se nyt ei hengata, vaan nyt etsitään. Mitäs tässä muuten olikaan mukana? Oi niin, kiira. Tuli kiire. Oh no, se on tulossa. Otetaan vielä vikat laukat. Kiira, jäit kiinni. Mun ja Karan olisi pitänyt voittaa, kun tuo on niin ihana tää Kara. Taas on saanut ihana pikku porkkana siitä. Aika tyrkeetä toivottaa, kun toiset syö. Joo, eli sä et saa ruokaa pariin viikkoon. Hyppytaidot. Randa, mä voin kyllä... Randa, kun Kiira. Niin mä voin pitää sulle tän tunnin loppuun. Oikeesti, ilmaiseksi. Okei. Ei sitä kohtia kuin mun kaveri. Neitten kanssa käy aika tylsäksi. Mä en oo muuten katsonut heinää, mennään sinne katsomaan. Ei vitsi, Ellen tulee, mitäpä tää? Onks tuolla heinässä joku tuku? Mä kuulen jotain puhetta. Ei täällä ole kuule yhtään ketään, että voit painua sinne, mistä tulitkin. Joo, ja isä mä löysin sut, mä tunnistan sun puheen heti. Ripulipää. On pikkutalli edustalle. Peppi kaipailee seuraa. Vitsi, senkin ripulikakka. Moikka Kara. Mä en katso tätä pesupaikka uudestaan, koska mä en ottanut sitä hirveän tarkasti. Onks täällä ketään? Se on tossa ihan vieressä. Onks täällä takana kukaan? Jenni! Moi. Sä jäät. Joo, sä jäit. Se on vika. No et taas. Ei voi mitään. Mä menen kyllä kattoo päätalli. Se tulee äkkiä mennä ulos. Ei kyllä mua löydä. Täällä ketään, eikä kyllä varmaan täälläkään. Kyllä mä näkisin tässä, jos siellä olisi jotain. Ei oo ketään. Katso vielä siitä pupuaitauksesta, kun aloitetaan alusta vaikka tän. Katsotaan täältä esteiden alta, mutta täällä voi ottaa. No ei. Eikä täälläkään oo missään. Mä seuraan nyt tänne. Löysin sut nyt ja sä oli toka vika. Tullut niinku toka, joka löydettiin, vai toka vika. Ei, mä oisin halunnut voittaa. Ei, mä lähden nyt kotiin. Me. Mä lähden nyt kotiin. Moikka. Ihan pitsi kokkapeli. En ikinä. Okei, no. Milla, sä voitit! Milla, sä voitit! Häh? Voitiks mä? Oikeesti? Pitääkö käydä katsomassa? Oikeesti voitiks mä? Mä en koskaan voita mitään. Milla, sä voitit! Yeah. Ei palkinnoksi, sä saat ratsastustunnin tuolla sun uudella hoitsulla Matilla. Ja...